can still fight, soldier. Oho! Taatana on vähän kyytiä siellä. Okei. Okay. Joku snikutti sieltä villakesta. Siinä menee se. Oli bounty. Helpot raat. Tää sai yksi. Double killi. Oi, tuu suoraan. Meitä ammutaan ylämäessä. Vasemmalt joo. Tässä on downis kaks. Yks downis ja yks tässä hengissä. Näisti. Se on edelleen siin. Mä sain se crackkiin. Hyvä. Onks sun pleittei? Tää voittaa tää. Tos on satsel joo. 4-1 mä näin sen jo. No nyt. Vittu mä oon hyvä. Help.